vaja iso haava vielä joskus. Entäkin heiluu. Tää oot nyt jo tämmönen pieni pyttälikoilan kokone. Niin, nyt oot vielä pieni. Tänä kesänä syntynyt vasta, mutta sitten kun sota tulee iso, niin tuossa varmaan tulee iso metsäkoira. Ja osaat haukkua kaikkia, että vuh, sanoo kaikille. Sä oot ihan pystykorvan näköinen, kyllä. Pystyvän korvan näköinen olet. Tosi hieno koira. No olet hieno koira. Koira niin. Olet. Hieno pieni koirani. Puff. Siinä on luu. Siitä ottaa luun. No, hieno. No siinä istuu. Pikkukoira. Kyllä. Mene kerälle siihen. Pikkukoira. Semmonen pieni koira. Niin. Sen nimi on Hani. Hanikoira. Hanikoira, niin. Siinä on pieni uusi hanikoira.